Markkusen pojat ei juo. Ei vissi. Ei todellakaan. Lopettakaa jo. Tätä semmoisia kolikkopoikia. Ja kuitenkin te olette aina ikäpyyksissä. Missä se ero? Kukaan teistä ei käy koulussa ennen kuin valtio maksaa mulle velkansa. Ostaminen on tyhmää. Otetaan hyvitystä. 12 ryöstöä. Postiryöstäjät pitää meitä ihan pellenä. Ja lähdetään kaikki vaikka yhdessä shoppailemaan, hä? Tää on sit viimeinen. Haaveet kaatuu, niitä nousemaan en saa. Haaveet kaatuu, kauniimpaa. Haaveet kaatuu, varjot saapuu. Haaveet kaatuu, mutta nousemaan ne saa. Peter Frantzen, Niko Saarela, Lauri Nurkse, Jasper Pääkkönen ja Vesa-Matti Loiri. Ei siellä ole kuin korkeintaan mun vanhemmat, eikä niitä tarvitse pelätä. Aleksi Mäkelän. Hei vai. Jumalauta, tällainen rahat nyt! Pahat pojat. Täällähän se iskän pikku rosvokopla henkailee. Elokuvateattereissa 17. tammikuuta.